Aha, tervehdys rakkaat katsojat. Tervetuloa Consensus Networkille. Tänään meillä spesiaalijaksossa esitellään Consensus Networkin uusin jäsen Joonas Ilmasta. Joonas, tervetuloa ohjelmaan. Tervetuloa Consensus Networkille. Haluaisitko vähän kertoa katsojille itsestäsi ja miksi olet täällä? Joo, toki. Kiitoksia ensinnäkin kutsusta. Tämä on ensimmäinen kerta, kun mä oon missään Consensuksen videolla tai muuten mukana. Hienoa olla mukana tässä skenessä niin kuin tältäkin osin. Mutta joo, mä oon tosiaan Joonas Ilmasti ja mulla on niin kuin, oma tausta on se, että mä oon opiskellut itse oikeustieteitä Turussa ja sitten opiskelin myöskin rahoitusalaa Lontoossa ja olin hyvin vahvasti niin kuin sellaisella perinteisellä uraträkillä ja työskentelin niin kuin isoissa asianajotoimistoissa harjoittelijana ja johtavissa asiantuntijaorganisaatioissa ja sitten käytännössä myös jossain kohtaa matkan varrella kiinnostuin vähän niin kuin vaihtoehtoisista selityksistä mitä meidän niin kuin talouteen tulee tai yhteiskuntaan tulee ja muun muassa niin kuin seurasin libertaareja, blogeja ja blogisteja ja aloin enemmän ehkä kyseenalaistaa niitä niin kuin opittuja malleja, mitä sitten koulussa opin. Ja aina palautan jostain 2008 finanssikriisistä jo, mutta erityisesti niin kun, sitten niin kun eurokriisin aikaan joskus 2012. Mun mielestä nämä niin kun perinteiset selitykset sille, että minkä takia niin kun, Euroopan valtiot oli kovassa kriisissä, niin ei ihan mun mielestä mennyt järkeen. Ja sitten mä aloin vähän niin kuin enemmän kaivautua siihen taloustieteelliseen puoleen ja vaihtoehtoisiin selityksiin sille. Ja käytännössä sitten niin kuin kiinnostuin Milton Friedmanista ihan ensi alkuun. Katoin kaikki herran videot, mitä nyt oli saatavilla YouTubesta ja Free to Choose erityisesti. Oli erittäin mielenkiintoinen ja kiinnostuin tästä niin kuin chicagolaisesta koulukunnasta, joka on vähän tämän niin kuin keynesiläisen koulukunnan niin kuin toinen vastapuoli ja vähän enemmän vapaamman niin kuin markkinatalouden kannalla, mutta sitten ei kuitenkaan ollut sitä ihan johdonmukaisesti, mitä tulee niin kuin vaikka rahaan tai keskuspankkiin. Sitten löysin itävaltalaisen koulukunnan, joka on sitten niin kuin näyttäytyi tietysti ensi alkuun tosi extreme koulukunnalta, mitä tulee näihin niin kuin selityksiin siitä, että miten talous toimii ja mikä rooli siinä olisi vaikka valtiolla ja näin poispäin. Ja muistan erityisesti, että tämä taisi olla syksyllä 2012, kun kaverin kautta luin nämä suomennukset koskien näitä niin kuin itävaltalaisen koulukunnan perusteuksia, eli Henry Hazlittin Talous yhdeltä istumalta ja sitten Jim Coxin Ytimekäs opas talouteen ja sitten oli Bastiatin Light muistaakseni myöskin ja se oli tavallaan semmoinen aika sukellus itsellä ja sitä aloin lueskelemaan hyvin paljon niin kuin netin kautta, löysin tietysti niin kuin Ron Paulin ja oli jopa silleen niin kuin Ron Paul hypeä silloin 2012 muistaakseni silloin pyrki presidentiksi ja oli paljon siihen liittyen jopa niin kuin ihan Suomessakin tietty hypeä ja sitten käytännössä siihen sitten jossain vaiheessa, niin, ja sitten tietysti Mises instituutti oli myöskin, ja on edelleen aika suuri vaikutin, ja on tullut varmaan kahlattua kyllä niin kuin aika ajallisesti aika niin kuin merkittävä osuus kaikesta matskusta, mitä Mises instituutin osalta löytyy netistä tai YouTubesta ja kaikki podcastit ja muut. Mutta sitten Bitcoin tuli jossain vaiheessa mukaan ja tämä taisi olla, niin kuin, että mä kiinnostun Bitcoinista joskus 2013 vuonna ensimmäisen kerran. Luin siihen liittyen jotain niin kuin juttuja ja muistan esimerkiksi sen, että ihan ensimmäisempi Twitter-tile, mitä seurasin, oli just näitä kotimaisia toimijoita, niin kuin Brasos ja näin poispäin. Mutta en mitenkään niin kuin superaktiivisesti vielä alkanut niin kuin ehkä kiinnostumaan siitä vielä siinä vaiheessa ainakin koin, että tosiaan olin vahvasti siinä niin kuin perinteisellä uraträkillä ja olin kiinnostunut
tai olin Lontoossa opiskelemassa ja työskentelin kovasti ja siinä ei ehkä sitten jäänyt omasta mielestäni aikaa, tai näin on ainakin kehitellyt jälkeenpäin tekosyynitelleni, että ei jäänyt aikaa sitten tutustua paljon aihepiiriin, mutta sitten kun mä tulin takaisin Suomeen 2014 syksyllä, niin aloin niin kuin enemmän lukea Bitcoinista, erityisesti 2015, ja muistan vielä, kun niin kuin oikeasti aloin ymmärtää sitä, että millainen vaihtoehto se on kyseessä, niin se oli niin kuin tosi sellainen niin kuin monumentaalinen hetki, että kun se Bitcoin white paper, kun sen oli lukenut ja sisäistänyt joltain osin, ymmärtänyt sen niin kuin konseptuaalisesti, mistä siinä on kyse, niin se oli tosi niin kuin iso juttu itselle. Sitten aloin pyöriä Bitcoin meetupissa ja järjestin blockchain meetupia muun muassa Helsingissä hetken aikaa, ja siitä tuli suht suosittu, ja myöskin pyörittelin sellaista investment-blogia, mikä katsoi näitä niin kuin kryptovaluuttasektoria pitkälti niin kuin, sijoitusmarkkinoiden kautta, ja niin kuin vähän sillä niin kuin sijoittaja näkökulmalla. Ja sitten jossain vaiheessa matkan varrella niin sitten päädyin Local Bitcoinsiin myöskin töihin, jossa olin sitten Chief Compliance Officer ja käytännössä vähän niin kuin in-house counseli myöskin, eli vastasin niin kuin, sit olin compliance vastaavana, kehitin niin kuin tätä yleisesti vastasin kaikista lakiasioista, compliance asioista. Ja erityisen iso juttu tietysti oli tämä rahanpesudirektiivi ja siihen liittyen niin kuin rahanpesukäytäntöjen kehittäminen ja rahanpesun torjunnan kehittäminen ja KYC-puoli. Ja käytännössä niin kuin kasvatin sen compliance-tiimin niin kuin itsestäni 7 henkilöön ja siinä sitten ohessa niin kuin tietysti niin kuin ohjailin sitä meidän projektia liittyen näihin compliance-uudistuksiin, ja se oli aika mittava työ, piti sisällä paljon kaikkea niin kuin projektihallintaa ja muutakin siihen liittyen. Ja nyt on sitten vähän niin kuin tämän kesän konsultoinut asiakkaita niin nimenomaan kryptovaluuttasektoriin liittyen, pyrkinyt tarjoamaan tällaista niin kuin holistic lähestymistapaa, konsultoinut oikeudellisiin palveluihin liittyen tietysti, mistä on niin kuin paljon sitä kokemusta, AML, KYC-puoli ja sitten GDPR-tietosuoja-asiat lähinnä, mutta sitten myöskin niin kuin yleisesti tätä niin kuin business development-puolta myöskin ja stakeholder management-puolta. Tämä on niin kuin käytännössä mun tausta niin kuin tähän alaan liittyen. Se on oikein niin kuin kryptoalalla, jos nyt kryptoalasta puhutaan tai Bitcoin-alasta, niin aika hengästyttävän pitkä CV sulla täytyy sanoa kyllä, että niin kuin jos miettii, että minkälaiset niin kuin alan niin sanotut asiantuntijat tällä hetkellä on, niin harva voi sanoa, että on noinkin pitkän linjan kokemus, että jos nyt Bitcoinista ei ole kokemusta kuin mitä 2013, kun sä sanoit, että sä oot tullut. Mutta niin kuin toi on mun mielestä tosi kiinnostava kulma, että sä oot tullut nimenomaan just sieltä taloustieteen puolelta, koska oma kulma taas oli se, että mä tulin Bitcoinin puolelta ja sit vasta putosin tähän itävaltalaisen taloustieteen koloon, kun luin myöskin Bitcoin white paperin ja sain siitä ehkä erilaisen herätyksen. Ne asiat justiinsa, mitä itse mainitsit, mitkä on tuntunut niin kovin epäloogisilta, että miksi näin toimitaan, niin yhtäkkiä niissä oli järkeä ja sitä kautta löytyi jotenkin ihan uusi usko myöskin tulevaa ja siihen, että kannattaa rakentaa, kannattaa tehdä. Ja Bitcoin on niin kuin entisestään mun kohdalla vahvistanut sitä uskoa, koska meillä on vihdoinkin työkalu luoda parempia järjestelmiä. Ja mikä hienointa siinä on just niin kuin itse on kans voluntaristi ja libertaristi, että ei pakoteta ketään mihinkään. Eli vapaaehtoiset järjestelmät, vapaaehtoiset tämmöiset niin kuin heimot, jotka yhdessä tekee sitten, välittää toisistaan, on ehkä luottamukseen perustuvia ja sitten vaihtaa toisten heimojen kanssa. Ja tällainen systeemi on nähdäkseni tulevaisuudessa ihan mahdollinen ja ehkä jossakin määrin jopa toivottava. Et jos ajattelee, niin kuin, että miten just tämmöinen lähimmäisestä välittäminen esimerkiksi heijastuu niin kuin nykyyhteiskunnassa, jossa heimot on aivan liian isoja. Mitä on mieltä? Joo, siis tuossa on paljon mielenkiintoisia pointteja, että on samaa mieltä siitä, että nyt tavallaan niin kuin
se, miksi Bitcoin on niin siisti juttu myöskin, on just se, että nyt meillä on se vaihtoehto tavallaan, että meidän ei tarvitse niin teoretisoida siitä, niin kuin, että mikä nyt olisi toimiva malli, että niin kuin, tarvitaanko me niin kuin keskuspankkijärjestelmä ohjaamaan makrotaloutta, tarvitaanko me kultakanta, mikä olisi sopiva niin kuin, makropolitiikka tai mikä olisi sopiva rahajärjestelmä, että meillä on se vaihtoehto. Ja tavallaan miksi mä itse tuskastuin, mä olin jossain vaiheessa aika kiinnostunut myöskin, niin kuin, tai olin aika vahvasti kiinnostunut niin kuin politiikasta myöskin ja siitä, että niin kuin, seurasin niin kuin, paljon henkilöitä, niin kuin Elina Lepomäki esimerkiksi, joka on myös tulee sieltä niin kuin taloustiede puolelta ja oli jonkin verran niin kuin kiinnostunut tästä niin kuin itävaltalaisesta koulukunnasta myös aikoinaan niin kuin uransa poliittisen uransa alkuvaiheessa ja niin kuin seurasi Libera-ajatuspajaa myöskin ja tällaista. Mutta sitten tuntuu, että siihen niin kuin tuskastui jossain vaiheessa, että niin kuin aika monet libertaarit esimerkiksi on keskittynyt sen poliittiseen vaikuttamiseen edelleen aika vahvasti ja siihen, että jos me nyt vaan saadaan niin kuin meidän tyyppi valittua, niin me saadaan jotain liberaaleja uudistuksiakin aikaiseksi. Ja totta kai niin kuin en halua sanoa, etteikö siinä olisi mitään arvoa ja itsekin on tosiaan saanut vaikutteita niin kuin esimerkiksi Ron Paulilta aikoinaan vahvasti. Mutta niin kun jotenkin koen, että siinä se panos-tuotossuhde on aika heikko loppujen lopuksi, että niin kun mitä ne uudistukset loppujen lopuksi on, mitä voi sitä kautta saavuttaa, niin musta ne on jäänyt niin kun suhteellisen ehkä pieniksi niin kun viime vuosikymmeninä. Ja musta niin kun track record on aika selvä. Ja mun mielestä just toi on hyvä pointti, että tavallaan niin kun aina niin kun moraaliselta näkökulmalta, niin mun mielestä niin kun kaikki argumentit viime kädessä ehkä feilaa, jos sun pitää pakottaa muut ihmiset siihen sun systeemiin mukaan. Ja niin kun, et senkin mielessä Bitcoin on hieno järjestelmä, kun se perustuu siihen vapaaehtoisuuteen. Ja musta ne on niin moraalisesti ylivertaisia systeemejä. Joo, jos jonkunlaista objektiivista moraalia nyt ylipäätänsä voidaan ruveta rakentamaan, niin jonkunnäköisen objektiivisen totuuden ja totuudellisuuden ja vahvistuksen päälle sitä varmaan täytyisi rakentaa. Et Bitcoin on ehkä yksi tämmöinen ensimmäisistä, niin kuin, joka ei vaadi jonkunlaista, mitenkä sitä sanottaisiin, tämmöistä hyvin läheisten ihmisten välillä syntyvää luottamusrakennetta. Että voidaan luotettavasti tehdä kauppaa toisten ihmisten kanssa. Se on ihan mahtavaa. Toi Mises-U, mistä mainitsit, se on kans, haluan tuoda sen vielä uudestaan esille, koska se on itselle ollut ihan valtava resurssi myös. Ja katsojat, please menkää, siellä on valtava määrä ilmaista kirjallisuutta. Aivan siis tajunnan räjäyttävän hyvää kirjallisuutta saatavilla, niin kuin tuhansia ja tuhansia sivuja. Ehdottomasti kannattaa ottaa niin kuin käyttöön, tosi hyvää resurssia. Ja siihen liittyen itse asiassa me ollaan mietitty myöskin niin kuin, printatun version julkistamista ja myöskin kääntämistä. Voisi tästä nyt aasinsilaa mennä tuohon meidän käännökseen, mikä meillä on käännössä. Tämähän on mielenkiintoinen projekti ollut ja itse olen sitä vähän niin kuin päässyt seuraamaan sivusta pitkälti, mutta tämä käännösjuttu, niin mun mielestä niin kuin ensinnäkin mieletön kirja tuli luettua toi oikeastaan heti, kun se aikoinaan julkaistiin ja mun mielestä niin kuin edelleen niin kuin se paras kirja Bitcoinista, mitä on tehty. Toki mä oon vähän puolueellinen, koska mä tuun itse sieltä niin kuin taloustiedepuolesta myöskin ja tiedän, että Bitcoinista on tehty myös niin kuin erittäin hyviä niin kuin teknisiä kirjoja, mutta mun mielestä niin kuin mitä tulee siihen tavallaan Bitcoinin aseman ankkurointiin ja sen perustelemiseen, että mistä siinä niin kuin oikeasti on kyse fundamenttitasolla, niin tämä kirja tulee ehkä parhaiten, niin kuin, tai tämä kirja perustelee sen mun mielestä niin kuin parhaiten toistaiseksi. Ja siinä on muitakin nyansseja, mitkä on aika mielenkiintoisia analyysejä, esimerkiksi tämä aikapreferenssianalyysi, joka on jälleen kerran erittäin niin kuin aliarvioitu aihe, ja josta meille ei valitettavasti kerrota kauheasti mitään meidän koulujärjestelmässä, vaikka se on erittäin perustavanlaatuinen juttu. Mutta sä oot, Niko, ollut kääntämässä tätä kirjaa yhteistyössä muutaman muun tyypin kanssa. Et mitä sä oot itse tykännyt tästä niin kuin projektista, ja mikä tuossa kirjassa puhutteli sua erityisen paljon? Joo, aika lailla sama juttu, niin kuin sanoit, että paras kirja Bitcoinista. Joo,
mutta ei niin kuin ehkä siinä mielessä, että jos sä oot jo valmiiksi bitcoiner ja sä oot valmiiksi tiedät, mistä on kysymys, miksi me ollaan mukana, niin ehkä sitä haluat lukea mieluummin jonkun Andre Jaksen Mastering Bitcoin tai jonkun teknisemmän opuksen tai Jimmy Songin tämä Programming Bitcoin. Mutta tämä on just nimenomaan sosiaalisessa mielessä paljon paljon tärkeämpi, koska tämä vaikuttaa niin paljon isompaan skaalaan ihmisistä. Koska just se ongelma, mitä me pyritään ratkaisemaan, on se ihmisten tietämättömyys heidän huonosta rahasta ja mitä ongelmia se aiheuttaa. Ja mun mielestä tässä just Bitcoin-standardissa, mitä me nyt ollaan kääntämässä, ja nyt se varsinkin kun sitä on kääntänyt omalle äidinkielelle, niin kuin omalle tunnekielelle, niin on vielä entisestään se, niin kuin mitä raha on ollut kautta historian, mikä tekee rahasta hyvää, miksi ihmiset valitsee rahaa. Ja tämä on tärkeä osa. Ihmiset valitsee rahaa, käyttäjä valitsee rahaa. Ei niin, että se sanellaan jostakin ylemmästä auktoriteettisesta kohdasta. Tämä on vaan niin kuin poikkeustapaus semmoisessa tilanteessa, missä on just tämmöinen keskuspankin tyyppinen auktoriteetti, joka lyö kirjaimellisesti rahaa ja laittaa siihen oman kasvonsa. Eli se ei ole niinkään ehkä vapaan markkinan valitsema raha, kuin sitten vaan siihen on tyydytty, koska se on ollut paras, mikä on ollut saatavilla, eikä vaihtoehtoja ollut. Kunnes nyt. Eli se on niin kuin tässä hieno mun mielestä tässä kirjassa, miten se kaari rakentuu, miten se lähtee sitä alusta ihan historiasta ja sitten kultaan, kultastandardiin ja fiat-rahaan ja hyvin selkeästi tuo esille ne ongelmat siinä nykyisessä järjestelmässä ja myöskin sen lisäksi, että mikä se niin kuin mahdollinen tulevaisuuden ratkaisu on. Ja mikä mun mielestä hyvin Seifert tässä kirjassa tekee, että hän ei sano, että Bitcoin on niin kuin varmasti niin kuin tulee onnistua. Edes välttämättä, tai että fiat-rahat tulee kuolemaan. Mitä sä oot siitä mieltä? Joo, mun mielestä niin kuin, tässä Seifedinissä on niin kuin, kiinnostavaa just myös se, että hän pyrkii mahdollisimman niin kuin, objektiivisesti analysoimaan myös Bitcoinia. Eli hän, ei, niin kuin, hän näkee myös ne niin kuin, tietynlaiset uhkaskenaariot. Ja muistaakseni ihan niin kuin, taisin kuunnella herran haastattelun tuossa parisen kuukautta sitten jossain yhteydessä, ja silloin hän taisi spekuloida sillä, että niin kuin tämmöinen potentiaalinen uhkaskenaario Bitcoinin liittyen, minkä hän näkee niin kuin niistä ehkä niin kuin realistisimpana, on se, että hän otti vertauksen BitTorrentti, joka on ollut tietyllä tapaa Bitcoinin tämmöinen esikuva, tietysti hajautettu failinjakosysteemi, niin tavallaan miten se on edelleen pystyssä, sitä ei voitu pysäyttää sen hajautetun luonteen takia, mutta niin kun, se ei ole kuitenkaan niin suosittu kuin mitä se oli aiemmin sen takia, että meidän niin kun, olemassa oleva systeemi on tietyllä tapaa joutunut mukautumaan näihin niin kun, teknologian muutoksiin ja tietyllä tapaa nämä niin kun, levyyhtiöt on joutunut myös mukautumaan näihin digitaaliseen äänentoistoon ja mahdollisuuteen jakaa digitaalisesti niin kun, esimerkiksi musiikkia, niin tietyllä tapaa mun mielestä niin kun, kiehtova vertaus, että voisiko siinä olla potentiaalisesti semmoinen asia, että jollain tapaa meidän olemassa oleva systeemi mukautuu Bitcoinin jollain tapaa, niin että, tai mukautuu tämmöisen hajautettuun valuuttaan jollain tapaa, niin että Bitcoinia ei ehkä tarvita, tai sitten meillä tulee niin kuin kultakanta takaisin, että tätähän Seifedin on myös spekuloinut jossain vaiheessa, että mä en tiedä, onko sulla ajatuksia siihen liittyen. Joo, hyvä, kun otit puheeksi. Tuohan itse asiassa Seifedin julkaisee semmoista kuin Bitcoin Standard Research Bulletin, niin kuin mikä on maksullinen tällainen hänen lisäpalvelunsa tähän kirjaan liittyen, jossa hän nimenomaan tutkii just muun muassa tätä mahdollisia hyökkäysvektoreita ja skenaarioita. Ja voi tässä paljastaa, että meiltä on tulossa ainakin yksi niistä Research Bulletineista tähän suomennokseen käännettynä. Eli se on niin kuin semmoista lisämateriaalia, mitä alkuperäisessä kirjassa ole saatavilla ollenkaan. Ja mun mielestä se oli tosi hyvä justi se pointti toi, että millä tavalla Bitcoinin voi myöskin tappaa, mutta millä tavalla se ainoastaan tulee onnistuun, on jos käyttäjät valitsee jonkun muun paremman rahan itselleen. Ja se onkin just se tavallaan hauska tilanne käyttäjän osalta, että joka tapauksessa me saadaan parempi raha. Että oli se sitten Bitcoin tai sitten kävi semmoinen ihme, että valtiolliset toimijat päättää yhtäkkiä ruveta hyviksi ja tarjoaa meille niin kuin kultastandardin vastaavan Bitcoin-standardirahan tai jonkun muun vastaavan niin kuin, toimivan ja reilumman fiat-rahan. Ja mä luulen, että aika monelle se kävisikin varmaan, vai mitä oot mieltä? Joo, kyllä mä uskon tietysti myös siihen, että
että semmoinenkin vaihtoehto on varmasti niin kuin olisi niin kuin hyvä, mutta totta kai niin kuin itse aika skeptinen sen suhteen, että tuleeko semmoinen ikinä realisoitumaan, ja sitten toisaalta se ei ikinä poista sitä niin kuin luottamusongelmaa, joka sitten kuitenkin aina, mihin törmätään niin kuin kultakannassakin niin kuin väistämättä sitten, että siinä tarvitaan huomattavasti enemmän niitä niin kuin välimiehiä ja huomattavasti enemmän luottamusta, kun sitten taas Bitcoin perustuu siihen luottamuksen minimointiin. Ja tota, jos me oltaisiin enkeleitä, niin Bitcoin ei varmaan tarvittaisi, mutta kun me ei oikeasti olla sitä, niin tavallaan mä itse näen sen totta kai skeptisesti, mutta se on silti mun mielestä mielenkiintoinen spekulaatio myöskin. Mutta tota, kerro vielä tuosta käytännön niin kuin käännöstyöstä, että millaisia, tämä on niin kuin haaste näissä, niin kuin, mitä itsekin joskus on pallotellut näitä, että et Suomessa on edelleen kääntämättä ihan valtavasti niin kuin taloustieteellistä kirjallisuutta, joka ansaitsisi tulla käännetyksiä, sellaisia niin kuin klassikkoteoksia, että tota, niin kuin just vaikka Misekseltä tai Rothbardilta tai Hayekilta, jotka niin kuin mun mielestä ansaitsisi tulla käännetyksi. Siinä on käytännön haasteet on tietysti se, että se sanasto ei välttämättä aina ihan niin kuin taivu suomeksi. Et tällaisia juttuja on varmaan tullut vastaan teilläkin, että miten nämä sound money ja tällaiset asiat, niin mikä olisi hyvä termi niille, kun suomen kieli ei välttämättä ihan taivu. Me ei olla tässä niin kuin ihan kehityksen kärjessä oltu. Joo, tämä prosessi on ollut kyllä mielenkiintoinen, että meillähän on Telegramissa just avoin ryhmä, missä me pallotellaan noita termejä sitten meidän niin kuin oman käännösryhmän lisäksi, ja se on tosi haasteellista, niin kuin just esimerkiksi toi sound money ja hard money, että periaatteessa niin kuin suomeksi niin puhutaan kovasta rahasta, niin se voi olla vähän molempia, mutta sitten mitä niin kuin hard moneylla monesti tuossa kirjassakin tarkoitetaan, on oikeasti vaikea raha. Että se on niin kuin vaikea, sitä on vaikea luoda, tai sen kierrossa olevaa määrää on vaikea tai mahdoton muuttaa. Siinä mielessä hard money. Niin siihen kova taas ei toimi niin hyvin, kun taas sitten ehkä tähän niin kuin inelastiseen liikkeelle laskentaan, niin siihen taas se kova voi toimia paremmin. Ja sitten taas tämä niin kuin sound kova, niin se on ehkä enemmänkin sitten tällainen, niin kuin, mikä nyt on sound? Järkevä rahapolitiikka. Sitä me ollaan mun mielestä käytetty. Et siinä joutuu ottamaan aika paljon vapauksia, mutta tärkeintä lienee kuitenkin se, että se alkuperäinen idea tulkkaantuu sille kielelle. Ja se on niinku se haaste, ja se on oikeastaan se, mikä on niinku vielä entisestään auttanut itse oppimaan paljon paremmin noita asioita. Olen joutunut miettimään niitä ihan oikeasti. Ja sama on sanonut muun kääntötiimi, että on ollut tosi opettavainen kokemus. Niin rankkaa kuin se onkin ollut tota tehdä, mutta me on aika varma kyllä, että tulee todella mielenkiintoinen lukukokemus kaikille, että ainakin mitä tähän mennessä on tullut luettua. Niin. Ja muuten, jos sattuu teitä katsojat kiinnostaa, niin edelleenkin otetaan apua vastaan käännöksessä, että sinne vaan julkiseen ryhmään termejä meidän kanssa pyörittelee. Mutta joo, toi on kyllä samaa mieltä, että monia kirjoja, jotka ansaitsisi tulla käännetyksi, ja meillä on tarkoitus kyllä niitä ottaakin ohjelmistoon sitten. Ja myöskin ehkä just julkaista ihan englannin kieleksi kirjallisuutta, tai kenties on hirveän hyvin saatavilla printtimuodossa, koska printti on kuitenkin yksi tapa, hyvä tapa mun mielestä lukea. Mutta eiköhän meillä tässä tuli aika paljon asiaa taas, ja tosi hienoa, Joonas, oot messissä, ja itse jäin kyllä mielenkiinnolla odottaa erityisesti, että mitä sun niin kuin konsulttipuolella menee. Ehkä voisit mainita tähän vielä loppuun, just sulla oma konsulttifirma, ja tarjoat myöskin konsulttipalveluita. Että niin kuin tuli mainittua tuossa, että se on todella pitkä lista kokemusta alalta, mikä on harvinaista. Niin kerrotko siitä konsulttipuolesta, että veikkaan, että katsojakin kiinnostaa. Joo, mieli hyvin. Elikkä tarjoan konsulttipalvelua niin kuin kryptoalalle ensisijaisesti, ja niin kuin, lähinnä niin kuin tietysti oikeudellisia palveluita. Eli oma asiantuntijuus on tietysti niin kuin pitkälti tullut sieltä, että käytännössä niin kuin, nythän virtuaalivaluutan tarjoajat joutuu rekisteröitymään finanssivalvontaan tai finanssivalvonnan rekisteriin, eli siihen liittyen on ollut hoitamassa niin kuin rekisteröintiprosesseja ja asiakirjojen laadintaa, sitten KYC-AML-politiikkaa, ylipäätään kokonaisvaltaisesti niin kuin ohjannut sitä niin kuin AML-politiikan niin kuin rakentumista ja ollut valitsemassa palveluntarjoajia, eli ID-palveluntarjoajia, lohkoketjuanalytiikan palveluntarjoajia
ja ollut miettimässä niin kuin prosesseja näille tota, ja tota, sitten myöskin niin kuin tietosuoja-asiat, GDPR-asiat on sellainen niin kuin iso kokonaisuus. Myöskin niin kuin kryptojen niin kuin verotukseen liittyen on niin kuin aiemmin päässyt paljon tota, neuvomaan, että ennen Local Bitcoinsia niin toimin tällaisessa niin kuin pienemmässä lakitoimistossa ja käytännössä niin kuin sitten hyväksyttiin niin kuin Bitcoin maksuvälineenä ja mä olin sitten kehittämässä sitä vähän niin kuin kryptopuolta siellä ja tota, siihen liittyen niin kuin tietysti sitten niin kuin yksityisasiakkaitakin niin kuin pystyn neuvomaan ja sitten on kaikki muita juttuja tavallaan, että niin kuin, mitä pystyn myöskin tarjoamaan, että esimerkiksi niin kuin perintösuunnittelu liittyen kryptoihin, mikä on aika tämmöinen aliarvioitu aspekti ja sitten business development puoli myöskin ja tota, sitten käytännössä niin kuin myös konsultoin niin kuin institutionaalisia sijoittajia tai sijoittajia, jotka on kiinnostuneita ylipäätään niin kuin kryptoista. Eli pystyn tarjoamaan niin kuin tällaisia niin kuin market research-palveluita ja myöskin analyysipalveluita liittyen kryptoihin ja vähän niin kuin fundamental value thesis myöskin, että mikä kryptoissa on se niin kuin pitkän aikavälin tavallaan arvon säilytys tai mikä arvon nousun potentiaali, että mikä se fundamental niin kuin thesis on kyllä. Ja tota, tämä on käytännössä mun niin kuin paletti. Okei. Vau, wow. siinä on kyllä tosi paljon kaikkea. Sanotko vielä mikä se sun konsulttifirman nimi on ja mistä se löytää? No, tällä hetkellähän nettisivut on vielä niin kuin tulossa, eli nettisivut on btcadvisor.net ja tota, sitä kautta mut tulee löytämään, mut löytää nyt jo niin kuin Twitteristä, eli Joonas Ilm on nikki Twitterissä ja sitten tietysti LinkedInissä löytää myöskin, mutta nettisivut on varmaan pystyssä niin kuin piakkoin. Jes, hieno homma. Hei, kiitti paljon taas, olet täällä mukana ja meikäläisen löytää taas Twitteristä Omnifin tupla-n lopussa ja Telegramista n1kofi. Kiitoksia huomiostanne ja jatketaan eteenpäin. Morjens.